jälleen kerran tervetuloa Ysärikesän pariin. Tänne tulin taas tämmöiseen kuvan kauniiseen suomalaiseen luontoon. Ajattelin, että tällä kalliolla kukaan ei ole koskaan puhunut elokuvasta Skyscraper. Skyscraper on PM Entertainmentin seuraava namupala, jonka sieltä Villen taikasäkistä repäisin. Ja pääosissa Anna Nicole Smith, joka ei juuri esittelyitä kaipaa, ettei sormet ole tuossa esittelyiden tiellä. Monet varmaan muistaa Anna Nicole Smithin esimerkiksi tuosta Mies ja lastonase 33 ja 1/3, jossa oli pieni rooli. No ei Anna Nicolesta varmaan sen enempää, siitä löytyy netin täydeltä tietoa hänestä ja hänen traagisesta elämästä, joka päättyi jo vuonna 2007. Niin kuin niin monella muullakin Hollywood-ihmisellä, niin lääkkeiden yliannostukseen, oliko se sitten tahallista vai ei, sitä en tässä videossa rupea sen enempää pohtimaan. Mutta Skyscraper-elokuvaa hän tähdittää. Elokuva on Raymond Martinon ohjaama, eli tällä kertaa herrat Pepin ja Merhi ovat tuottajan roolissa. Niin mä koitin tästä Raymond Martinosta katsoa tuolta IMDb:stä, että mistäs hänet tunnetaan, niin siellä hienosti sanottiin, että tämä palkintoja voittanut, palkittu käsikirjoittaja, ohjaaja, näyttelijä on ollut monessa mukana, mutta sitten siinä tekstissä kun luin, niin ei siinä oikein käynyt selville, että hän olisi mitään palkintoja sinänsä saanut, vaan enemmänkin hän on ollut mukana jossain hankkeessa, josta jokut kuuluisat on saanut sitten jotain palkintoja. Skyscraper voisi nykyään voittaa jonkunnäköisiä palkintoja kyllä, mutta varmaan aikanaankin se on ollut jo, sanotaan, että valikoitujen ihmisten viihdettä, ja nämä valikoidut ihmiset harvemmin istuu minkään näköisissä palkintopaneeleissa. No, muissa rooleissa tässä on Richard Steinmetz, joka on muutamissa leffoissa ollutkin, että on tunnistettava kasvo esimerkiksi SWAT-elokuvassa ja sitten Melrose Placeissa oli aikoinaan. CSI:ssä on ollut Silkkiä ja luote ja kaikki muistaa nämä huippusarjat. Kolmas mainittava näyttelijä on Calvin Levels, joka on myös tuttu naama joillekin esimerkiksi Iltakaupungilla. Sitten kaikki muistaa Norriksen Hellboundin. Ja sitten myös tämmöinen tärppi, kun kouluun tuli neekereitä. Villen VHS olen itsekin katsonut, se oli hyvin ikimuistoinen. Mutta se on siis tosi tapahtumiin perustuma, perustuu niihin vuoden 57 tapahtumiin Jenkeissä, kun siellä alettiin kouluissa purkaa tätä segregaatioa, eli värillisiä ihmisiä päästettiin muiden ihmisten joukkoon. Eli raflaava nimi ei niinkään viittaa raflaavaan sisältöön, vaan itse asiassa kyseessä on ihan oikea elokuva. Ennen kuin mennään tarkemmin tähän leffaan tapahtumiin, niin tämä takakansiteksti on myös niin kuin mainittava. Tässä on kyllä Carrie on huimapäinen helikopterilentäjä, joka vedetään mukaan Shakespearea siteeraavan mielipuolen tappavaan verkostoon. Hän joutuu mukaan sekavaan suunnitelmaan, jonka tarkoitus on varastaa tappava Star Wars-ase huipputeknisestä Smart Building Skyscraperista. Kyllä. Vastassa on tusina koulutettuja palkkasotureita, tietokoneistetut jäljityslaitteet ja suljetut ylöspääsytiet. Carrie käyttää hyväksi tietojaan pelastaakseen ryhmän panttivankeja, jotka palkkasoturit aikovat tappaa heidän selvittyään ensin Skyscraperista. Niin, pilvenpiirtejä sanaa ei ole siis suomennettu. Tämä on ihan totta, että hän joutuu mukaan sekavaan suunnitelmaan. Tämä on kyllä sekavaa. This is one rocket, Charlie. Tämän leffan tapahtumat starttaa kohtauksella, jossa Anna Nicole Smith, eli hänen hahmonsa Carrie, on helikopterilentäjä ja lentää ilmeisesti Los Angelesin keskustan yläpuolella, siellä pujottelee pilvenpiirtäjiä, mutta oikeasti ne on kyllä lentänyt siellä, eli nyt ei ole green screenia tässä käytetty, mikä on sinänsä pointsit siitä. Samaan aikaan sitten, kun tämä Carrie on siellä lentelemässä, niin nähdään toinen kohtaus, missä jossain kujalla kokoontuu mustia autoja ja mustiin pukeutuneita miehiä, selvästikin jotain agentteja, jotka ovat myymässä ja ostamassa toisiltaan jotain salaista, jostain salkusta. Kyseessä on joku kone, mitä ei vielä katsojalle kerrota, mikä se on. Mutta sitten tämä diili menee ihan pieleen, jompikumpi osapuoli alkaa sitten ammuskeleen. Ja
seuraa tulitaistelu ja PM Entertainmentin tapaan niin autoja räjähtää ja roistoilla on sinkoja ja tämmöistä muuta aika raskasta aseistusta, mikä on sinänsä katsojan kannalta hienoa. Kohtaus loppuu, kun lennetään taas autolla rekasta läpi ja kauhean räjähdys ja sitten lopulta nämä pahikset, jotka sitten hyökkäsivät tähän tapaamiseen, niin saa haltuunsa tämän salkun ja vielä ei kerrota, että mitä se salkku sisältää. Samalla tässä esitellään tämä pahis, joka tosiaan siteeraa Shakespearea. Siinä ei ole oikeastaan, niin kuin, en mä tiedä, ei se oikein syvennä sitä hahmoa, koska tämä roiston näyttely on vähän niin kuin tämmöistä niin sanotusti riman alta suorittamista, joten tämä vaan vaikuttaa oudolta, että nyt miksi se puhuu jotain Shakespearea tässä samalla, kun se ampuu jonkun näin. No, nyt meillä on esitelty, että on olemassa pahoja ihmisiä, on olemassa Anna Nicole Smith. Mitäs sitten tehdään? Leffa on mennyt 9 minuuttia. No, sitten mennään suihkuun. Totta kai Anna Nicole Smith näyttelee olevansa hidastettuna suihkussa. No, ei siinä mitään. Hänestä ilmeisesti tuntuu tosi hyvältä käydä suihkussa ja peseytyä. Mutta siinä Anna Nicole on sitten suihkussa ja sitten sinne tulee myös hänen poikaystävänsä tai miehensä, joka on poliisi, ja sitten seuraa tämmöinen niin sanottu seksikohtaus. Ja tosiaan, kun leffa on mennyt 9,5 minuuttia ja päästään tämmöiseen niin kuin 1,5 minuutin seksikohtaukseen, niin siinä on leffan, sanotaan tommosessa niin kuin timingissa on jotain erikoista siinä tapauksessa. Tulee koitus interruptus ja puhelin soi tai piipperi soi tällä poliisilla ja se joutuu lähteä, se kutsutaan hommiin. Ilmeisestikin niin kuin tätä kujalla tapahtunutta ampumista selvittämään. Näytetään, että hän menee parinsa kanssa autolla, ne vitsailee jotain ihan älyttömiä. Ja sitten ne meneekin ihan väärään paikkaan. What they took was a silicon carbide instrument platform. What the fuck is that? I don't know, it's got something to do with satellite guidance or tracking or something like that. Tässä kohtaa selviää, että nämä roistot pyrkii saamaan haltuunsa jonkun tämmöisen satelliittiseurantajärjestelmän, jossa on 4 kriittistä osaa. Siinä alkukohtauksena sai sen ensimmäisen, nyt ne hakee täältä jotain toista osaa. Ja ne tappaa siinä jotain vartioita. Ja lopulta sitten tässä kohtauksessa tämän Carin miesystävän pari kuolee, kun taas roistoilla on sinko, tietysti millä ne ampuu autoa ja se räjähtää. Ja tämä pari sitten tumpeloi sen oven vielä kiinni, että se ei saa edes sitä kaveriaan ulos sieltä autosta. Tietämättä toisistaan, niin tämä Carrie liittyy myös tähän samaan rikollisten kuvioon, koska nämä rikolliset, jotka kerää niitä osia, sattuukin soittaa just siihen ilmataksipalveluun ja tilaamaan lennot. Että tämä Carrie lennättää niitä ympäri kaupunkia ampumassa ihmisiä. No, Carrie ei sitten tiedä, se odottelee aina helikopterissa siellä katolla. Lopulta Carrie lennättää nämä pahikset sitten tämmöisen Zitek Corporationin päämajan katolle. Ja täältä ilmeisesti pitäisi löytyä se viimeinen osa tätä satelliittipaikannusjärjestelmää, jonka ne tarvii. Ja tämä onkin isompi projekti niille. Niillä on suunnitelma siitä alakerrasta, samaan aikaan tulee joukko jotain roistoja, jotka pukeutuu vartioiksi ja ne tappaa oikeat vartijat ja koittaa tyhjentää sen rakennuksen, mutta ei kauhean hyvällä menestyksellä. Sinne jää osa myös ihmisistä panttivangeiksi. Samaan aikaan meille näytetään, kun joku tämmöinen tuntematon äijä tulee sinne taloon, selvästi se valehtelee niille vartijoille ja menee sinne jonkun johtajahuoneeseen. Sitä katsoja ihmettelee, että kuka tämä äijä on. Se Käri lähtee sinne taloon, sitten kävelee sinne alas ja menee tänne pomohuoneeseen, missä tämä joku toinen varas on. Ja tästä seuraa niin kuin outo keskustelu. Ja tässä vaiheessa katsojalle selviää, että ei tämä niin kuin mitenkään liity mihinkään tämä äijä. Että olisiko tässä niin kuin joku juonikuvio, mikä on vaan päätetty sitten jättää pois leffasta. Mutta on kuitenkin jätetty jostain syystä tämä kohtaus sinne. Sitten Carrie, kun se on siellä sisällä, niin se sattuu törmään tähän yhteen niin kuin äijään, joka on myymässä niille pahiksille sitä viimeistä osaa. Ja Carrie saa sitten tämän salkun haltuunsa. We are the People's Democratic Liberation Party. You're standing between me and $1.5 billion. Every 5 minutes I will kill a hostage until you return the case to me.
sitten Carrie pysähtyy johonkin kesken tämän kaiken toimintakohtauksen ja jää muisteleen, että kuinka se ja tämä poliisi oli paneskellut joskus aikaisemmin. Eli näin me saadaan ympättyä tähän elokuvaan niin kuin toinen seksikohtaus ja Anna Nicole on taas alasti siinä pyörimässä sitten katsojan iloksi. Sitten tämä Anna Nicolen mies, tämä poliisi, saapuu tänne talolle. Yksin tietysti, niin kuin poliisit yleensä. Tämä mies alkaa sitten tutkimaan tätä tilannetta ja listii näitä roistoja. Ja samaan aikaan sitten joku rikollinen, joka siellä jossain toimistossa, niin se saadaan kiinni ja se kertoo, missä tämä Anna Nicole on, kun se on törmännyt siihen ja bla bla bla. Tässä pyöritään muutaman kerroksen välillä, se on se kehnoissa lavasteissa ja ikävän väristen seinien niin kuin, välissä. Sitten välillä Anna Nicole joutuu niin kuin tulitaisteluun pahisten kanssa. Se onkin ilmeisesti tosi hyvä ampumaa. Sitten yhtäkkiä sinne saapuu palokunta paikalle. En tiedä kuka ne soitti, mutta ne on rupeamassa kiipeen ikkunasta ylös niin kuin pilvenpiirtäjän ikkunoiden viereen. Mutta sitten roistot räjäyttääkin siellä ikkunoiden sisällä kauhean kasan C4:sta ja nämä palomiehet tippuu sieltä tikkailta palavina alas. Tässä on ihan selvästi vaan, ne on rakentanut pienoismallin tästä talosta ja ne halusi räjäyttää siitä osan. No okei, se on ihan kunnioitettavaa. Itse tekisin varmaan ihan samalla lailla, jos tekisin tämmöisen leffan, niin mä haluaisin räjäyttää pienoismallin. Hyvä. Se oli siis hyvä, vaikkei siinä olekaan mitään järkeä. Then it's Officer Dudley right to you. Don't move, or I'll put a bullet up your ass so far you'll be pissing out your nose. Just wait till I get my badge. Tämä poliisi on samaan aikaan listinyt siellä sisällä ison kasan näitä roistoja ja Anna Nicole myös. Ja sitten tämä poliisi on jossain vaiheessa rikkonut farkkunsakin sillä, että sillä on ihan, niin kuin, ihan haaroista niin kuin kamala reikä täällä näin, että kalsarit vilkkuu, vaan tuli ihan mieleen Lommo NATO-kommandosta. Mä muistan, kun Villellä oli housut aivan rikki, se sanoi, että näitä on kiva pitää näitä housuja jalassa. Jep. No, mutta kuitenkin kuin taikaiskusta tässä elokuvassa, tässä Skyscraperissa, sen poliisin farkut korjaantuu sitten lopuksi kyllä ihan itsestään. Että ne ei ole kauan rikki, ne on vaan parin toimintakohtauksen ajan rikki. Sitten tämä pahis saapuu katolle, missä tämä Carrie on. Ja sitten Carrie onkin kauhean ninja. Se yhtäkkiä rupeekin vetää kiertareita. Siihen tuli happy end. No, Skyscraper on siis selvästi Die Hard-klooni. Anna Nicole on koko ajan sen näköinen, kun se olisi aivan kamoissa. We've got hostages. We gotta do something. We can't just leave them there. I know, but what? Oh, damn! What? We've got the emergency containment system on. Every exit's locked up tight. I'm gonna go look for a way out. I can't just stay here. Alright, hey. Be careful out there, huh? You too. Uskomattoman kehnoa näyttelyä. Täytyy sanoa, että ne avut, mitä Anna Nicolella kameran edessä oli, niin ikävä kyllä ne painottuu tonne niin kuin stillikamerapuolelle, että liikkuvassa kuvassa Anna Nicole ei ole minusta edukseen. Kaikki, mitä Anna Nicole tekee kameran edessä, näyttää vaivaannuttavalta. Siis jos se kävelee, se näyttää vaivaannuttavalta. Jos se harrastaa seksiä, se näyttää vaivaannuttavalta. Jos se on suihkussa, se näyttää vaivaannuttavalta. Jos se ampuu, niin ei, se ei ole millään lailla uskottava. Mutta okei, hei. Jos mä katson tämmöisen filmin, niin kyllä mä tiesin tämän kaiken jo etukäteen. Se ei ole mulle mikään yllätys. Mä vaan ajattelin teille sanoa. Kannessahan meillä on tässä hienosti helikopteri, räjähdys. No, tissejä ei ole, mutta melkein. Niitä on kyllä elokuvassa senkin edestä. Se, mikä tässä oli pikkusen outoa, niin tämä Raymond Martino ei ole oikein tiennyt, että minkä genren elokuvan se tekee.
Siis mä tykkään usein vähän tämmöistä mixed genre elokuvista, mutta tässä niin kun ne muutamat komediakohtaukset, ne on vähän niin kuin semmoista slapstickia, joka ei yhtään sovi tämän leffan muuten. Niin kun. Mutta leffassa on kiitettävän paljon ysärihiusmuotia, kiharoita, lihaksia, ryntäitä, mitä kaikkea. Kyllä, niitä löytyy tästä elokuvasta. Leffan kesto on noin 95 minuuttia. Se on tehty vuonna 1995. Siinä missä nämä Pepin ja Merhin muut teokset, mitä mä oon nyt tänä kesänä jo kattonut, niin ei välttämättä onnistu kiinnostaan niin kuin valtaosaa katsojista, niin mä luulen, että Anna Nicole Smith on se, mitä te kaikki olette niin kuin odottaneet ysärikesältä. Ja viimeistään tässä vaiheessa te rupeatte hankkiin, niin kuin, että mistä esimerkiksi tämän elokuvan saisi käsiinsä. Minä annan isot suositukset. Eli pidemmittä puheitta, tässä oli ysärikesän jakso 4. Ja jatketaan ensi viikolla kesäisissä maisemissa. Katsotaan, jos mä löytäisin jotain vielä kesäisempää backdroppia mulle tohon. All right. Hyvää ja hauskaa kuumaa viikkoa. Build me up, tear me down like a skyscraper. Build me up, then tear down these joining walls so they can't climb at all. Build me up, tear down like a skyscraper. Build me up, then tear down these joining walls.